Jättää Komulaiselle. Komulainen laukoo suoraan päin Bourgeoisa. Alleen. Alleen kiekossa. Hyvää painetta Bourgeoisa. Larinmaa. Larinmaa kiekossa. Hyvää syöttö Hukkaselle. Hukkanen paikka. Tässä on paikka sitten Larinmaalla. Paikka laukoo. Menee maaliin! Ja sinne menee! Peli on 1-1. Peli on 1-1 ja näin. Sitä sai kaksi erää odotella. Ja sitten se menee vihdoinkin, kun kolmatta erää on ehditty korota. Minuutti on 8 sekuntia. Ja näin kotiyleisö saa sen haluamansa maalin. Kyllä vain näinkin pienessä yleisömäärässä ääntä riittää. Tästä se lähtee näin omalla alueellaan kiekon ottaa Larinmaa haltuun. Sieltä hakee hienosti joukkuetoverinsa, joka jättää vielä Larinmaalle. Ja näin hienoa yhteistyötä Hukkasen ja Larinmaan kanssa. Hukkanen on siellä se, joka laittaa pelin yhteen. Ja nyt tulee jännittävä kolmas erä.